Reilun viikon mittainen tauko alkaa olla nyt taputeltu ja keskiviikkona jatketaan pudotuspelejä, kun välierät alkaa. Silloin tänne Marley Arenalle saapuu lohipaidat eli Kiekko Vantaa. Nyt pregameissa haastattelussa Aki Uusela ja Tomi Vilenius. Välierät alkaa keskiviikkona Vantaata vastaan, niin millaista sarjaa odotetaan? No joo, kiitos kysymästä. Kyllä me odotetaan tiukkaa sarjaa, että ei varmastikaan tule menee 4-0 poikki. Vantaa on hyvä joukkue ja varsinkin vahva kotona, niin tasaisia pelejä. Niin, Vantaat vastaan oli aika tasaisia matseja runkosarjassakin, niin mitkä on Tuton vahvuudet siinä sarjassa? No, kyllä me varmaan yritetään ihan oma peli pelata ja oma peli kautta. Et meillä on vahva maalivahtiosasto ja puolustus ja sitä kautta yritetään niitä pinnoja kairata. Mites tuossa, kun viikonloppuna tulee tuplapelit ja palautuminen jää tosi lyhyeksi, niin miten se palautuminen hoidetaan siinä, kun heti seuraavana päivänä matsi? No tuossa, kun bussi tulee perjantai-iltana Kupittalle, niin pari kertaa potkastaa jalkoja auki. Ja sitten 8 tuntia-8,5 tuntia yöunta ja aamulla virkeänä hallilla. Loppu vielä sellainen, että siellä on Moision veljekset nyt vastakkain, niin mitä siinä väännössä käy? No en tiedä, eiköhän meidän Kretski se vie, että eikä siinä se ihmeellisempää. Kiitos. Näillä fiiliksillä siis kohti keskiviikon välieräavausta. Täältä löytyy päätypöydästä vielä tilaa ensimmäiseen välierämatsiin. Täältä on aika hyvä hei kuikuilla, että miten narri piiloutuu lohinuttuun. Tuu kattoon peli. Ja tässä vielä välierien ottelupäivät. Merkkaa päivät ylös kalenteriin ja tuu tekemään yhdessä meidän kanssa tästä kevästä kaupungin värikkäin. Kiekko jää hän miestä laitaan lähtömaalilleen.